No niin, morjesta. Tervetuloa uudelle iltavideolle. Kello on 22.30, puoli 11 illalla ja meni duunis aika myöhään tänään. Tossa noin tuli puolisen tuntia sitten kotiin ja juon tässä kofeiinitonta kahvia. Kusetan Iverni, että moi olisi muka kofeiinia. Tää ei mitään piristä kuitenkaan. Ja sitten mä syön vähän herkkuja. Tässä on ota mä näytän. Dark Chocolate Cherry Organic Nut Bar Foodi, niin ihan törkeä hyvää. Sitten pari palaa tummaa suklaata, sitten muutama irtokarkki. Vedän ne naamariin ja sitten mä lähden tekemään semmoisen iltatyöntöreenin tonne. Ollut koko päivä järjetön helle, niin nyt se on aika viileä, niin käydään vähän pukkailemaan 9 kilon kuulaa vielä tommonen iltareeni tekemässä, niin katsotaan miten se kulkee. No niin, kentällekin päästiin ja kannoin ton kuulan normaalin kassissa. Ne kestää jopa 9 kilon kuula. Paras urheilukassi mitä on tehty. No niin, nyt on päästy tänne ja työnnetään pari paikalta ja muutamat pyörähtää. Tää on hauska, tästä tulee siis ihan lapsuus mieleen. Kun nuorempana kävi aina, niin kuin just heinäkuu on mun mielestä se makein kuukausi. Kesäyö, valosaa, just nyt on tosi hyvä happi. Siis tää on hälyttömän upeet niinku käydä pukkaa kuulaa jotenkin. Auringon lasku tuolla taustalla ja siis ihan sairaan makea fiilis käydä pukkaa kuulaa tässä niinku. Et just tulee ne niinku nostalgiset lapsuusfipat tästä aina mieleen, että kävi just silleen niinku kesäyönä työntää kuulaa. Googeli saa kyytiä, niin mikäs sen parempaa? Just hauskaa. Ja mä otin vielä parasta janojuomaa tämmöseen suomalaiseen kesäyöhön. Alkoholiton olut. Kooppia. Tää on best. Parasta A-luokkaa mitä löytyy. Sitten mä huomasin perhana, kun mä olin ton oluen ottanut tuolta repusta, että tää on 8 kilon kuula. Ei tää on 9 kilon kuula. Mä oon huijattu. Jumalauta. No ei se mitään. Työnnetään tätä. Tääkin on ihan jees. Tuo on aina paras, kun paikat rutisee, kun työntää aina eka. Ranne naksahtelee ja polvet paukkuu ja perseessä tuntuu ja joka paikassa sattuu. Kun on muutaman tehnyt ja vähän pyöritellyt käsiä, niin sitä on aika hyvin lämmennyt. Että mä en ihan hirveästi lämmittele enää näitä työntöreenejä ennen. En todellakaan tee mitään 20 minuutin verkkoja tai mitään muutakaan. Että tää saa ollut luvan riittää mitä mä teen. Ja that's it, että tietysti pyyhkeen olisi voinut ottaa, kun täällä on satanut vettä tietysti tänään nyt tähän mössössä. Täytyy pyyhkiä paita. Niin en sen ihmeellisempiä verryttelyitä tee. Tää on hyvä systeemi itelle ollut nyt. En väsytä itseäni sillä turhanpäiväisellä pyörittelyllä sun muulla. Enkä mä nyt oo kokenut, että mun nyt kovin paskaksi olisi mennyt kyllä paikatkaan. Että kop tietenkin, mutta muutenkin mä oon niin hajalla muutenkin ollut koko elämäni, niin nyt on ihan yksi hailee. Vielä yksi pyörähtää. Ihan muutamat työnnöt vaan tänään. Ei tarvi enempää, että tää tekee kyllä hyvää kropalle käydä vähän tämmösen rankan päivän jälkeen vähän pukkailemassa, että on mukavaa hommaa kuitenkin. Tuli työnnettyä aika hyvin putkeen nuo työnnöt intensiivisesti. Täällä on nimittäin hyttysiä ihan jumalattoman paljon. Syövät mun sääret ja joka paikka. Ja siisti sumu. Siisti sumu tuolla taustalla. En tiedä näkyykö se oikein kunnolla, mutta
makeen näköinen sumu. Kyllähän tuo kello rupeaa olemaan jo vähän yli 11, niin rupeaa sumu nousee. Mut kiitos jos olit matkassani tähän saakka videota ja jatketaan reenejä ja nähdään seuraavassa videossa. Kippis ja kulaus. Moro!